Pakko tunnustaa, olen semiaktiivinen kuntopyöräilijä. Hei semiaktiivinen kuntopyöräilijä Tuomas. Juttelin siis tämmöisen aktiivisen pyöräilijän kanssa, joka sanoi, että se muuttuu se laji ihan toiseksi, kun ostat itsellesi lukkopolkimet. Mutta niitä ei Helkama Oivaan saa, että sun pitää päivittää myös polkukalusta. Ei, mä siis päivitin polkukalustani tämmöiseen trendikkääseen hybridipyörään. Mm-hmm. Hetken aikaa sitten en ole vielä lähtenyt cyclocrosseriin, joka on siis seuraava askel. Koska mietin vaan sitten tätä porttiteoriaa, okei, lukkopolkimet, no joo, okei. Sen jälkeen mä ostan itselleni cyclocrosserin, jes. Sen jälkeen mä ostan itselleni spandexit. Sen jälkeen mulla on siis koko katalogi kasassa, eli kaikki pyöräilykliseet, koska nykyään siihen lajiin kuuluu se, että siis pyöräilyhän on nostanut hirveästi suosiotaan tässä, sanotaan viimeisen parin vuoden aikana. Mutta se, että minkä takia kaikki jätkät näyttää siltä, että ne on tulossa Tour de Franceilta, niin. Koska kroppa näyttää siltä, että ne on tulossa Burger Kingistä. niin, Tour de ranskalaiset perunat. Niin, mutta se, että kun mä näen ihmisen pyöräilemässä, jolla on tämmöiset Tour de France-kamat päällä, niin sehän on ihan selvä asia, että se pitää haastaa. Tai ehkä vielä tuolta Italia, joka just päättyi Girolta, niin tuttu pinkki paita päällä. Olen kokonaiskilpailun johtaja. Kyllä, ja sitten ehdottomasti siihen kuuluu sellainen niinku, muotoiltu kypärä, joka on siis todella aerodynaaminen. Joka menee sinne niskaan niin, että ei voi nostaa päätä ylöspäin, koska se ottaa niskaan kiinni. Se ottaa ilmavirran pahasti. Itse vetelen aina siis ihan perusperuna vernareissa, teepaidassa tai hupparissa tai jossain vastaavassa. Eli tämmöisessä hyvin arkisessa kokonaisuudessa. Näytät pyörävarkaalta siis. Kyllä. No siis näyttää nimenomaan siltä, että juuri ollaan Kakolasta liisattu pyörä siitä pihasta ja lähdetty äkkiä karkuun. Lippis päässä ensiskäytä kypärää. Mutta jätkä vetää aika lujaa kuitenkin. No periaatteessa vedän lujaa ja mulle punainen vaate on se, että kun mä näen tämmöisen ihmisen, jolla on kaikki pyöräilykomat päällä, mun on pakko haastaa se. Noniin. Ja viikonloppuna tapahtui jälleen kerran tämmöinen haaste. Siinä oli semmoinen kaveri, joka oli suurin piirtein meikäläisen ruumiinrakenteella varustettu. Näkee, että okei, ei ihan missään niinku viimeisimmässä tikissä. Tai sanotaan näin niinku pyöräilypuolella, että ei mikään luuranko. Tour de Burger King. Kyllä, tätä osastoa. Ja sitten tulin tämmöiseen hyvään tiukkaan alamäkeen ja itselläni oli hyvä rullaus päällä siinä. Vähän ehkä nojasin etukenoon siinä ja meni tämmöistä Tour de France-jätkästä ohi. Ja ajattelin, että nyt jätetään ukko. Näytetään vähän, että se ei ole kamoista kiinni, vaan se on niinku suomalainen sisu, joka siellä puskee. Ruisleivällä. Lähdin vetämään täysiä jätkää karkuun ja homman nimi oli se, että hän lyöttäytyi saman tien siihen peräpurjeeseen kiinni. Eikä todellakaan päästänyt hirveän helposti irti. Eli lähti kiristämään tahtia ihan törkeästi. Ihan vaan sen takia, että hän halusi näyttää, että kyllä näillä Tour de France-kamoilla pärjätään. Joo. Siis sieltä löytyi samanlainen kilpailija kuin sinä itse. Kyllä. Ja se oli useamman kilometrin mittainen rupeama. Ja siis se maitohappojen määrä ja se verenmaku suussa oli aivan käsin kosketeltava. Mutta tossa vaiheessa ei pysty enää vetämään vaan niinku tien sivuun tai jotain. No pakko jotenkin vedota ehkä kaluston johonkin rikkoontumiseen tai jotain. Että kun menisi nyt ketjut solmuun tai jotain muuta. No sitä mä itekin toivon koko ajan. Mä runkslailin vaihteita ees taas, että jos nyt putois ketjut edes tai jotain. Tai mietin silleen, että voinko mä puhkasta tän eturenkaan jollain piikillä. Pieniä nastoja heittää eteensä. Niin. Oi kauhea, nyt ne meni. Tai jotenkin suuri eleisesti, siis puhelimeenkaan vastaaminen ei ehkä riitä. En mä usko. Et se pitäisi jotain pitäisi niinku tapahtua. Koska Tour de France mies ei ota puhelinta mukaan pyöräilylenkille. Ja ongelma tässä on se, että vedettiin tämmöistä pyöräilyreittiä. Eli siitä ei niinku käänny mihinkään suuntaan. Ja se oli semmoinen 3-4 kilometrin matka, minkä jouduin siis vetämään siinä edessä. Sitten hän kääntyi jossain vaiheessa. Ja huokaisi helpotuksesta, katselin koko ajan kuitenkin peräpeiliin, että hetkinen, onko jätkä siellä vai ei. Ja sitten tajusin, että nyt se lopetti. Ja saman tien vedin levyksi nurtsille lepäämään siihen, koska oli niin törkeä huono olo, että ei mitään järkeä, mutta ei pystynyt luovuttaa. Ei tietenkään. Siis suomalainen mies ei jätä periksi sisulla läpi. Oli loma tai arki. Se ei koske näköjään meikäläisen taloyhtiötä, jossa asun. Viime viikolla yli 1300 ihmistä kävi nostamassa peukalon yläkseen mun Facebook-kuvalla, jossa otin kuvan itsestäni taloyhtiön talkoissa. Tässä kuvassa on kiinni olevat sädekaihtimet sekä mun parvekkeen ovi sisäpuolelta kuvattuna. Ja sinä olet siis häpeä pilkku, et osallistu taloyhtiön talkoisiin, et lähde yhteisen hyvän nimissä itseäsi laittamaan likoon, vaan törkeästi vietät sitä omaa
omaa hedonistista elämää. Kyllä. Kyllä näin tapahtuu, mutta mä en ole sitä pahinta sorttia, että mä menisin kuitenkin räppimään esimerkiksi olutta ja makkaraa, mitä niissä yleensä on. Ja nyt kun on talkoot jo loppunut. Jaa, vitsi. Voi kamala, kato, minä olin tuossa niin minä olin kitkemässä mökillä kukkapenkkiä. Minä niin olen töistä suoraan tulossa. Minä en ehtinyt nyt yhteiseen, mutta makkara. No, luulin selvinneeni tämän keväisestä koettelemuksesta, kunnes tänä aamuna, kun laskeuduin portaita alas, niin ulko-oveen oli ilmestynyt uusi ilmoitus. Ja voitko kuvitella, Tuomas? Niin. Jatkotalkoot. Jumalauta, jatkotalkoot torstaina 5. kesäkuuta kello 18, eli huomenna. Ja tässä siis ilmoitettiin näin niin kuin kivasti päivää ennen, että ihmiset ei ehdi varata mitään ulkomaanmatkoja tai muita. Ja se on muuten totta, että talkoista pitää ilmoittaa silleen vähän liian myöhään, että ihmiset ei kerkeä sopia mitään, koska oikeastihan se ei ole suinkaan niin, että ihmiset olisivat jo sopineet jotain, kun puhutaan taloyhtiön jutuista ja vähän kun me tulee ikää lisää, niin koskaan ei ehditä sopimaan siihen tilalle yhtään mitään, mutta jatkotalkoot. No jatkot, nimenomaan. En ole koskaan kuullut jatkotalkoista. En minäkään, ja siis mä haluan nyt vertaistukea, onko missään muussa talossa ikinä järjestetty jatkotalkoita, mutta ohjelmassa on siis jatketaan porukalla pihatöitä. Muun muassa istutamme C-talon päätyyn uudet kasvit, ja tää on mun suosikki, vuorimäntyjen typistystä. Tarviiko siihen jumalauta 3 kerrostalollista ihmisiä, että typistetään vuorimäntyjä? Sen lisäksi kitketään ja siisitään paikkoja. Tule mukaan, niin saadaan paikat kesäkuntoon. Terveisin hallitus ja 3 clipart-kukkaa. Niin tää kuulostaa vähän siltä, että teillä on kohtuullisen aktiivinen hallitus, jotka ehkä ovat jo eläkkeellä. Mä vähän epäilen. Se on aika iäkäs se talon keski-ikä. Mä edustan sitä nuoriso-osastoa kyllä siinä. Et periaatteessa musta voisi olla apua siellä. Jumalauta, monet talkoot kevään aikana. No mutta mietin nyt vuorimäntyjen typistystä. Siinä saattaa oppia asioita. Siinä on vähän semmonen karatekitmäinen zen ehkä saavutetaan. Että jos mä näkisin, se on niinku bonsai-puun kasvatusta ja kääntelyä. Mutta niinku tyypilliset jatkot ylipäätään. Mitään ei puhuta myöskään makkarasta ja oluesta. Niin. Eli kellään ei ole viinaa jatkoilla. Huono musiikki soi, ihmiset nukahtelee eri paikkoihin. Ja tätä on siis luvassa. Mä en tiedä, pitäisikö mennä ihan vaan niinku, saaks mennä jatkoille, jos ei ollut etkoilla? Tai varsinaisissa bileissä. No sitä mä just vähän tuossa mietin, että onko se vaan niille, jotka on ollut siellä ensimmäisissä talkoissa mukana? Niin, tuntuuko se vähän... Onko se niinku törkeetä, että sä lähet vasta siihen kakkosaaltoon, kun kaikki ärsyttävät hommat on tehty? Niin, että nyt on jäljellä vaan mukavaa niinku vuorimäntyjen typistystä ja kitkemistä. Niin, koska siis mun mielestä vuorimäntyjen typistys ei kuulosta mitenkään kauhean niinku tämmöisen raskaalta toimenpiteeltä. Ei, mä näkisin, että sitä tehdään niinku semmoiset kynsisakset. Joo, ihan pienempi. Tai sitten jos puhutaan pensassaksista, niin se kaikista ohuin pensassaksi mallit. Just. Sillä menee joku 11 milliä katki. Kyllä, ja ne saksen kahvat, niin se on unikkokuosi. Totta. Että näyttää näppimältä. Ja siellä on varmaan siis näppylähanskoja, joissa niissäkin on unikkokuosi. On, ja tietenkin nämä niinku talkoo-aktiivit, joita selvästi löytyy, niin heillä on omat näppylähanskat tietenkin mukana. Nimikoidut. Kun mä sitä vaan mietin, että pääseekö mä enää jengiin mukaan? Koska viikko sitten niissä oikeissa talkoissa on kuitenkin jo bondailtu. Siellä on niinku jaettu töitä. Siellä on sovittu, että oikein sä jatkat jatkoilla sitten noista. Muistatko mitä teit Pentti viimeksi? Niin, pitäisikö sun Pentti jatkaa sitä? niin nimenomaan. Sulla Pentti luonnistui viimeksi niin hirveän hyvin. Ai sä et ollut viimeksi täällä. Ai sä oot siinä, joo. Sä asut tossa 3C:ssä. Joo. Mitä jos keräistää koiran kakkaa tosta pihalta? Onko se sun koira, joka kakkaa tänne? Sulla on varmasti koira. Oletko se sä, joka tupakoi parvekkeella? Sinäkö se sinä polttait? Sikaria saunan jälkeen. Tiesitkö Ylönen, että parvekkeella ei saa grillata tulella? Niin. Se on ilkeä se haju, se tulee sinne kuulee aarapun ihan sinne yläri. Minä olen se päätyasunto siellä, se iso neliö. Mä olen se on se iso neliö siellä. Meillähän on 92 neliöä. Siinä ne lapset on muuttanut pois jo, mutta on siinä vähän liikaa meille vaimon kanssa. Niin. Meillä eukko laiduttaa ja se sun grillin tuoksu tulee sinne ylös. Se on syönyt meillä jääkaapin oveen. Se on ilkeä. Niin kyllä. Ei pysty enää se on aika lihava minun nainen. Ei ole poistunut kotoa muutamaan vuoteen. Me ensi talkoissa levennetään porttikonkia. Mutta kyllä mä nyt tämän jälkeen kaikki teidän taloyhtiön ihmiset on kuuntelee luonnollisesti, niin tämän jälkeen on pakko mennä. Kyllä mä luulen kanssa, että jonkinlainen... Saako talkoisi ottaa niinku vierastyövoimaa mukaan, koska ehkä Yle X aamu voisi tulla antaa oman panoksensa niinku